opettajatar kysyi koulussa, että... Opettajatar kysyi koulussa. Mikä se on naisessa kaikkein kauneinta? Kuka tietää? Jorma? Huulet! Jorma! Hyi, saat mennä tunniksi ulos häpeämään. Antero, sano sinä. Rinnat! Hyi, Antero, sinä saat mennä kyllä koko päiväksi ulos häpeämään. No Mika varmaan tietää, mikä se on naisessa kaikkein kauneinta. Silloin Mika nousee ylös ja kävelee suoraan ovelle ja sanoo sieltä, että hyvästi koko viikoksi! Syksyn silsakarnevaalit ovat ovellaan! Tule silsalle! Synkkää syysyöhön! Silsatunnelmaa! Juhuu! Pane ne housut sinne koneeseen. Kuulitko? Niin. Niin. No niin. Pölyimuri. Niin. Se on... Rouva ostaa pölyä. Minäkö ostan pölyimuri vai? Niin. Se on rouvalle nyt edullisesti. Ai te myytte pölynimurilta, kun minulla on nyt jo. Niin, mutta nyt on rouvalle pöly uusi imuri. Edullisesti. No. Missä se on? Mikä? No se pölynimuri. Se on siellä varastossa pölynimuri. No minkälainen se on? Mikä? No se imuri. Se on se. Nyt. Ei. Sitten siinä on tuommoinen... Minä mitenkään voi ostaa, kun eihän teillä ole sitä edes mukana. On. Ei tässä ole imuri mukana, mutta siellä on kyllä edullisesti nyt rouvalle imuri pöly. Lukaa nyt kaffeelle, niin jutellaan. Hyvät katselijat, tämä on todella historiallinen hetki. Yli 2 miljardia silmäparia ympäri koko maapallon seuraa tätä tapahtumaa. Ihminen kuussa ja ensimmäistä kertaa suomalainen. Suomen mies kuun kamaralla. Tätä on odotettu jo sitten ensimmäisen kuukävelyn ja nyt se vihdoinkin on todellisuutta. Nyt juuri. Hän silmäilee paikkaa, jossa Neil Armstrong seisoi. Maassa tai kuussa on vielä jälkiä. Ja nyt näyttää siltä, että Suomen poika tekee sen, mitä häneltä oli odotettukin. Hän etsii sinnikkäästi paikkaa, johon pystyttäisi Suomen kauniin siniristilipun. Mutta kuten ymmärrätte, hyvät katselijat, kuun pinta ei ole samanlainen kuin se on täällä maassa. Hänellä on vaikeuksia, mutta suomalaisella sisulla hän hallitsee tilanteen. Noin tuon kevyen loikan jälkeen hän näyttää taas löytävän uuden kohteen, johon yrittää kiinnittää. Ja nyt hän tekee sen, mitä on tässä jo odoteltukin. Hän...
haluan erota. Mitä sä sanoit? Mä haluan erota. Minusta vai? Vaikka tässä nyt muitakaan oo. No miksi sitten? Mitä? No se sulla kerran ole muita. Nohän mä sitä sanonut. Sanoit. No enkä sun muita... sanonut. Sanoithan! Enkä sanonut, vaikka olisin sanonut, niin mitä sitten? No täytyyhän nyt ihmisen sanoa, mitä se tarkoittaa. Ja kun tarkoittaa, mitä se sanoo. Tommonen sä just aina oot. Mimmonen? Vääntelet ja kääntelet sanoja. Minä vai? No sinä just. Just. Sinä just. Just. Mä inhoon sua. Just. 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 Sä löit multa huulen halki. Mitäs kerjäsit? Sadisti. Minäkö? Saisit painua hevon kuuseen. Mulle sä et mua määrä. Ala vetää jo! Älä huuda mulle! Mä en halua nähdä sua. Haluttaa, että tässä mä oon. Mä haluun erota. Älä matki. Minä vai? No sinä. Miten niin? No minähän se halusin erota. Milloin muka? Niin. Milloin muka? Lopeta. Milloin muka? No totta kai ne rikki menee tehosekottimessa. Luulis tuon nyt tajuvan. Tiedätkö, mikä elin voi laajeta 7-kertaiseksi? Pupilli! Anteeksi. Luuletko, että Risto rakastaisi mua enemmän, jos me mentäis naimisiin? Ehdottomasti. Hänhän on hulluna naineisiin naisiin. Tiesit sä, että vielä kuukausi sitten mä olin meidän suvussa ainoa, joka ei osannut tanssia? Montako teitä nyt sitten on? Muten sinä kun tunnet tätä Yle-radiota. No niin. Tiedätkö, kuinka paljon täällä on työntekijöitä? Lähes puolet. Tiesit sä kuule, että ihminen käyttää aivojensa kapasiteetista vaan 1/3? Älä! No. Mitä se toinen kolmannes tekee? Kuule, ja? Miten toi Jöranin sukututkimus lopulta oikein meni? Huonosti. Ensin se sai maksaa tutkijalle 20 000, että se sai sen sukujuuret selville. Ja sitten se sai pulittaa vielä 10 000, että se pitäisi suunsa kiinni. Kuule! No? Musta jotenkin tuntuu, että sun ei kannattaisi juosta poikien perässä tossa iässä. No eihän ne on mun ikäisiäni. Kuule hei. No? Musta tuntuu, että mun mieheni on uskoton mulle. Meillä on 4 lasta ja yksikään niistä ei ole hänen näköisensä. Kuule, tiedät sä millainen on laihialaisten mämmi? Joo! Syödään porkkanalaatikkoa aurinkolasit päässä. Tiedät sä, mikä on ruuhka-aika? Se on se aika, kun liikenne seisoo hiljaisimmilla. Kuule, tiedät sä. Moja aivaa jatkuvasti sellainen painajainen, että mä olen 2 Miss Universumin kanssa autiolla saarilla. No mikä painajainen se nyt sitten on? Mä olen se toinen perintöprinsessi. Kuule, hei. Mä sanon tuottajalle tänään suorat sanat. Jos en mä saa lisää liksaa, niin minä lähden. No mites kävi? No me tehtiin kompromissi. Se ei maksanut lisää liksaa, enkä minäkään sitten lähtenyt. Hei, tiko, tiko, tik, hei, tiko, tiko, tak. Näin kello tikittää ja sydän tykyttää. Sun luokses kohta saan, on pelkkää vahaa vaan, kun tummat kutrit mään ja silmät sinessään. Ei kello oikein käy, vai miksi hän ei näy? Nyt hetket kiitää pois, hän eikö tulla pois? Jos sun hoitti hän mun, tai ehkä uneksun, mä oon niin rauhaton ja kello samoin on. Vaan nytpä juuri sammui valoakkunastaan.
hän kohta varmaan saapuu vio mua vastaan. Kas ovi aukeaa nyt, siit esiin pistävi pää. Mä suotta epäillyt, oon ikiystävää. Hän on niin hertas, etten saata moista muistaa. Ja kuinka joutuisaa nyt hetket meiltä luistaa. Nyt sydän vinhasti kuin kello tikittää. Tikko, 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 tikko. Hei, tikko, tikko, tik, hei, tikko, tikko, tak. Näin kello tikittää ja sydän tykyttää. Sun luokses kohta sanon pelkää pahaa vaan, kun tummat kutvit nään ja silmät sinessään. Ei kello oikein käy, vai miksi hän ei näy? Nyt hetket kiitää pois, hän eikö tulla pois? Jos unhoitti hän mun, tai ehkä uneksun, mä oon niin rauhaton ja kello samoin on. No ei kai se onnistu, kun toi työntää koko ajan. Perkele! Nämä on merkityt juustot. Samaan aikaan Kuitunen ja Piippo naisissa. Mitä siellä haisee? Rakkaana säilyy rinnassa jo muisto kaunis kotimaa. Puolustusvoimat on valmis vastaanottamaan aikamme haasteen, joka siihen pehmeiden arvojen muodossa kohdistuu. Armeija ei ole enää autoritäärisyyden tyyssiä. Yhä useammin kohtaa komppanian käytävillä ihminen toisen ei, ihmisen. Lepo! Taistelijat! Kes oikeaan? Kevyt luonnehdinta itsestäni! Kylmälä! Jarma! Jarde! Jartikka! Syntynyt 49 ja Valkeala! Lapsuus! Piirtyy yhäti mieleeni kullaisena aikana. Äitikän osuus merkittävä, kun taas iskä jäi liiallisen alkoholikäytön takia etäisemmäksi. Pari sanaa vaimostani, Marja-Liisa, Maisa, miesten kesken, syntynyt 50 Kotkassa. Maisa, ranskalaisin viiruin, avoin, hellä, tukee minua pyrkimyksissäni. Auttaa minua altistumaan myönteisille virikkeille, kehittymään ihmisenä. Maisa on niin ikään avannut silmäni havaitsemaan elämän rikkauden ja onnen muun muassa seuraavissa vähäpätöisiltäkin vaikuttavissa asioissa, joita ovat muun muassa ja taas
ranskalaisin viiruin. Ihmisen läheisyys, työ, koti, lapset. Kampanja! Asento! Lepo! Lyrikkaa! Haihtuminuoruus! Koivierivä virta! Langat ja harmaat! Lyö eloon kultainen pirta! Turraan! Oi turraan! Tartunma hetkeen kiinni! Lohtua ei suo! Ratkoisaa seuraa, ei pini. Asento! Topiin paistuu! Rakas, olen saanut komennuksen rintamalle. En tiedä kauan, kun joudumme olemaan erossa. Rakas, minä uskon rakkauteen. Minä jaksan odottaa, ole varovainen. Rakas, ei hyvästi, vaan näkemiin. Etkä sä särkenyt sitä konettakin? Onks sulake ehjänä? Herra tasavallan presidentti. Hyi. Jostakin yhdessä kiva, kun tulitte. Herkälä jätä, ei saa jättää Henkkaa! Ai. Nyt se menee vaan. Hyvä. Josta yhdessä, hei. Newspeak English, hei. Ai, yksiläinen. Mä olin yksin vaan. Voi mua palasta. Koitrassa nyt käytäen. Tiedän, että miehen kasvu ihmisenä on hidasta, mutta pitääkö se nyt olla näin hidasta juuri minun kohdallani? Mitenkä? Mitäs tykkäsit? Paljon tykkäät noinkin. Jos mennä lie, polkuni vie, oli
Oli päivä tai synkkä yö, niin muistan aina sinut armasi lain. Sä muistatko vielä, puistitko tien, missä kahden istuimme silloin illoin aina oma armasi lain. Hehkuvan katsees loisteesta nauttia sain. Suudelmas kuuman tunnen mä viel hulillain. Jos minne lie polkuni vie, oli päivä tai synkkä yö, niin muistan aina sinut armaselain. Sees loisteesta nauttia sai. Suudelmas kuuman kunnen mä vielä hulillain. Jos minne lie polkuni vie, oli päivä tai synkkä yö, niin muistan aina sinut armasellaan. Sees loisteesta nauttia sain. Suudelmas kuuman tunnen mä viel hulillain. Jos minne lie polkuni vie, oli päivä tai synkkä yö, niin muistan aina sinut armasellaan.